Mikko Hirvonen ajaa Jukojärvi ykkösellä pohjat, vaikka äskeisessä tilanteessa rikkoo autonsa tuulilasin. Urja kakkosella menee rikki sitten paljon enemmän muutakin. Ja nyt keskeltä Masen täys. Heittää. 100. Hae oikein loiva ylinypy. Heittää. Tarkka. Ja pitkä vasen loiva. Ylinypy sisältä heitto. Hurjavauhtinen ulosajo. Monta kertaa auto katon kautta ympäri. Ja Hirvosen kisa päättyy tähän. Tämä on Hirvosen uran pahin ja vaarallisimman näköinen onnettomuus. Mutta autokunta kömpii romusta ulos, vaikkakin hieman pyörällä päästään.